No niin, eli tää on jyskäläinen parturi. Palaakse? Se vähän vittu pleimo. Se lähet tulille. Ja tää takaa. Ois se vaan ihan ilotulitusrakeja, mitä se palaa. No jos nää otsahiukset tästä. Voi nyt trimmakköä tolla. Tää tuli heti parempi vittu. Jyskäläinen parturi vittu. Vähän koottaa vielä tästä sivusta. Noniin. Tuo on vittu bueno. Eiks oo?